Ei siellä ainakaan. Tässä tämmönen pienoinen... Oho! Näittekö? Mitä? What? Karkahan alkoi venyttelemään. Siinä oli. Juu, tässä tämmönen pikkunen aamu. Debo. Testi. 50 vs. Karga. Ja onnea erittäin paljon. Onnea, onnea, onnea. Kolmosen betsillä oli jollekin napsahtanut pinkit siellä. Onnea, onnea, onnea. Reippat 2 000. Vielä siinä muutama spinneroinen olisi jäljellä. Euro 60 laukullahan tässä on väännetty. Aamuinen testi ei taida tuottaa mitään mahdotonta mällykäistä, mutta otetaanpa illalla uusiksi. Eihän siinä sen kummempaa ole. Illalla uusiksi, eikö niin? Kyllä, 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 kyllä. Vielä kopasta yksi 50. Ei riittänyt. Ei riittänyt. Ja nyt sitten Wildi Viilto. Wildi, come on. Wildi, hyvä, hyvä, hyvä. Ja siihen se Wildi nyt. Sieltästä, ei, nyt Wildi Viilto, sieltä tulos luhari, se on karka. Keltaista, keltaista, keltaista jollekin. Hyvä, vielä saati tuluhari, älä pidä mua jännityksi, keltaista. Hyvä, hyvä. Ja nyt hyvä. Kolmen kimpat. Yksi lisää Wildi. Kyllä se karka, mutta on hyvä, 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 hyvä. Nyt sitten tiputtareppa sinne. Kun tuhoaminen on tulossa, niin tiputtareppa pinkkiä. Tiputtareppa pinkkiä. Näytä, että tämä toinen 50 nyt kannattaa. Ja sieltä 750 €. Thank you. Ei siellä ainakaan. Ei siellä ainakaan. Kylläpäs se meni. Hitto, meni vähän väärään kurkkuun. Väärään kurkkuun. Ai ai ai. Kuka se ennusti taas? Jammin Jarssia tässä pelailu kakkosen betsilläni. Nythän siellä on jo päälle 1 000. Minä taidan ottaa sieltä 1 000, kuulkaas, pihalle ja lähteä käymään tuolla asioilla. Wild Framesia euron panoksilla tuohon kiloon ja sitten 1 000 pois. Touhu 1 000. Ei jaksanut mennä. Mut ihan mukavat aamupelit. Näin se joskus aina yllättää. Ja
Aha. Mitä jos se siihen keksii? Toi ei kyllä. Ei riitä minnekään. Ei. Oho. Jaha. Siinä olisi ylhäällä yksi lisävaildio valmiina. No alhaalle tuli 4 kimpat. Ei tuo nyt ihan huono ole toikaan kyllä tässä vaiheessa nimittäin. Kyllä se on bonuspeli. Pakko olla. On. Vielä päästään jännittämään Wild Framesin bonusta tähän. Täräytäpä siihen kunnon mälli vielä tähän, niin saadaan hyvää. No on tämä nyt jo tietenkin hyvää kotiutus tulossa, mutta. Ei toi on huono. Ei tää maksa mitään kyllä. Ei ole noita kertoimia kattu. Ei maksa mitään. No. 1 100 €. 1 100 € vähän päälle. Eihän tässä nyt vielä lopeteta. Katsokaa mikä viiva siinä on. Puiltaa. Mennäänkö bonukseen taas? Oli nimittäin aika nätti toi. Nyt samanlainen tuohon. Hyi, tää ei ollut hyvä. Ai, nyt ei taida riittää. Hetkinen, vasemmalta tulee tuolta. Ei riitä. Eipä. Just kun olin lopettamassa. Mitä sanoo hän? Ui, oikeassa reunassa, katsokaapa. Ui, ja siellä on kertoimiakin. Kai tuli jotakin maksaa. Näin. Nytpäs on pelit taas semmosilla melko mukavalla makselutuulella. Pitäisköhän mun pistää puhelu takaisin menemään henkilölle X ja sanoa, että siirretään vähän tuonemmaksi tuota meetingiä. Evening ladies and gentlemen, it's game time. We have a bonus here. What should we choose? Love, star or storm? Or Captain Morgan. I think we choose love. A lot of love. Let's see. That wasn't so good. No. Come on. Wait a minute. No! I thought she's gonna give me re-trigger. But no. Last spin, lady, no! Well, that was not good bonus at all. But still something. At least big win. Will Gargantuan give us something good? Nyt kalee loppu se mongerus. Kulee. Kun ei se englanti taitu, niin elää viennä sitä. Tulee, kyllä. No pikku keltainen tuli, lisää wildeja tuli jonkun verran, 2 tsibaletta. Joo.
Joo. Anna mennä nyt. Keltainen sen ylös. Ei! Nyt heti karkaan, saman tien. Hyvä. Ja nyt se pinkki viilto. Nyt se pinkki viilto tulee. Se on pinkki. Kattokaa. Ai että mä nautin. Pinkki. Sininen. Mutta onko siellä... Pelimerkkejä. Mulla on itse asiassa aika monestikin on käynyt silleen, että kun on karka tullut, eli saanut niin sanotusti pöntön auki, niin heti seuraavalla spinnillä, heti kun on Big Win lähtenyt ruudusta vekeen ja alkaa niin kuin uusi kierros, niin samaan tien on alkanut buildaamaan ja tullut uusi karka. Niin se on kyllä aika eeppinen hetki aina. Elikkä sitä kutsutaan niin sanotusti back to back karkaksi. Back to back. Joo. Wildiviilta auttaisi jotakin. Ja tää on aivan surkea. Juuri näin. Tämän pelin mä tiedän kyllä. Tämän pelin mä tunnen kuin omat taskuni. Vai kuinka käy? No niin, sitähän minäkin. Ei mene karkuin vessassa. Peripissillä. Aha. Oi. Nyt vaelti viito siihen. Oi. Juu. Aerolinki kannatti tosissaan. Mä en tiedä mitä se oli täräyttänyt, mutta 1700 euroa. Mä 200 laitoin, niin 1700 euroa rapiat oli balanssi, kun tuli vessasta poikkeen. Jätin siis kolmosen petsillä pyörimään automaattikierrokset. Jotain sieltä oli pärähtänyt tulla herkkua. Juu. Semmoset setit. Katsokaa tätä herkkutilannetta, mikä täällä on heti aamupeleillä. Ei vittja. Oisit muuttanut pinkeiksi. No oranssi sen jonkun verran. Joo. Pikaspinnit muuten jäi päälle. Mä rupesin miettimään, kylläpä taas nopeesti rullaa. No, ei se haittaa. Joo, tietenkin olisihan mä nyt ennemmin ottanut se valtiarolla 7500 euroa tai 1500 euroa, mutta 187 euroa 30 senttiäkin otetaan vastaan tietenkin. Ehdottomasti. Älikohan mulla on tästä maksimivoitto, mitä mä oon voittanut. Rahallisesti ehkä joku... Olisiko 600-700 euroa. X-määräisesti varmaan, mitähän se on. Olisiko se ollut euro 50 tai jotain euro
euron-2 euron panoksella. Ja tota, se on jotain 300x, 350x, 400x, jotain semmoista. Et tämäkinhän voi, tässä maksimi voitte muistaakseni 5000x, eli bonuksen kun saa. Ja sitten kuvioksen seikkailijan, sehän on paras, se äijä. Katsotaanpas näkyykö, kerkeekö näkymään. Toi keskellä tulee ylhäällä. Mikä nyt eka riilillä tuolla näkyy, toi äijä. Hyi, kattokaa. Yksi puuttu välistä amppeliukko. Mikä linjavoitto olisi tullut. Niin tota, sen jos saa kuvioksi bonaarissa ton seikkailijana ja niitä tulee 5, niin se on 5000x. Vielä 20 spinniä. Kas noin. Nyt siihen kun tyrskäytät bonuspelin, 3 kirjaa, bonaari, seikkailija kuvioksi ja 5 kappaletta, kiitos. Noniin. No sieltä. Eihän sitä tarvi kuin pyytää vaan. Nämä on Galen maagiset pyynnöt ja ennustukset. Nyt sieltä seikkailija. No ei ihan tullut. Full screeni sitten koota, kiitos. Ja retriggereitä. Siihen niin nyt vaan sitten. Full screenia. 3 ei riitä minnekään. Parikohan se on tuo full screeni on? Onko se 100 vai 150x? Onko K sama kuin A? Mun mielestä A. Hyi. Nyt olisi amppeliukko ollut kova kuvio. Annahan nyt 4 edes yhden kerran. Tuo me otetaan vastaan. Tämä me otetaan vastaan. Katsotaan, onko 100 vai 150. Kyllä se on 150, pojat, kulkepa sieltä. Nuin luikahti. Näin näitä pelaataan, perkulee. Eli K ja... Missä oli viimeinen? K ja A on samanarvoisia. A on kanssa 150. Tämä oli erittäin hyvä bonaari. Kun miettii, että ei ollut premium-symboli. 255x. I'll take it. Nyt en tiedä, onko uhka vai mahdollisuus. Fire Joker. Tässä on maksimi niin kuin voitto. On 800x. Tää on aika legendapeli myöskin. Äskehän kopaasta eurolla vai euro 50. Pistetään 20 spinniä euro 50. Euro 50. Euro 50 sentillä. Siitä niin hetikö tulee täysruutu. Ei ihan tullut. Ei ihan, mutta melkein. Tää on aika semmonen metka. Metkapeli kylläkin. Aika vähän on tätä tullut kyllä pelattua, mutta kyllähän se tällä betsillä tietenkin se 800x, niin kyllähän se maistus. Ostetaanpas yksi tommonen 50 sentin, eli 50 monitrain 2 bonaari vielä, ja sit mun täytyy lähteä tota käymään paikassa X. Kolmas kerta toden sanoo, nyt se tulee se 50 000 X. Sanokaa mun sanoneen. Hyytyy tähän. Ja jos olisi tuo hyytynyt, niin silloin olisi ollut... En sanokaan mikä. Ei juman kekka. Nyt annappa siihen jotakin herkkuja. Mä en oikein ole täysin selvillä tästä käppelistä, että mitähän tässä pitäisi oikein niinku saada. No kerre toimii tietenkin tohon.
Älä jätä tähän näin. Collector. Mikä sillä lukee? Collector, kun se... Onko toi hyvä? En tiedä. Anna nyt lisää sinne kollektoreita tai jotakin. No, kato taas, mä pyysin. On tullut jo yli omalta kasi 130x. No moi. Vielä kollektoreita, kiitos. Saisinko minä kollektoreita sinne? Mä pyydän nätisti. Katsokaa tätä Galen maagista 300x jo. Oho! Elikkä 150 on tullut jo. Tämähän kannatti. Älä nyt hyydy vielä. Saisinko minä vielä yhden? Vielä yhden kollektorin. En saanut enää. Mutta tähän on erittäin hyvä lopettaa. Todella hyvä tämä sessio. Mun prinsessahan yllätti euron panoksella jumaleisen. Sieltä semmoinen pikkunen napero. Tää on jo muun prinsessa pelistä nimittäin aika kova bonaari. Train 2 hän kärpäytti. Pistin 50. Ostelin ihan tommosia mini-bonaareita, 30 sentin bonaareita. Tässä on niinku ostopeli. Ostobonaareita pystyy niinku tässä ostelemaan ja sitten pelaamaan ihan normaalistikin. Mitä mä hän kärpäytti? Jumaleissa, 721 euroa. Joo.